On täällä hauskaa viettää ratsia, on ilo antaa sulle sakkoja. Tutka sut pysäyttää, meitä se virkistää, on tässä sun matkas pää. On kiva puhalluttaa juoppoja, me oomme teidän sinivuokkoja. Hilvet saan irroittaa, meitä se virvoittaa, jos kortin saan kuivattaa. Sakkoja, sakkoja, isoja sakkoja, emme me pihtaile, ilosta annamme. Sakkoja, sakkoja, kaikille sakkoja, omasi tunnoutavaan. Kairautoihin sut saamme kahlita, tutkinta vankeus sua odottaa. Pääsikin ajellaan, suole sun putsataan ja selliin saat uinahtaa. On ollut aika hiljainen ratsia. No niin. Hei, nyt tulee yksi. Ja se on pakettiauto, ei se kuitenkaan kovaa kulje. Jaa, ei vai, katos tuki. Paljon oli? 175 tai 75 tai 7. Ei niin nopeasti saa ajaa. Härski äijä, lähetään perään. Lähetään Pillit perään. päälle. Kyllä tääkin kulkee. Tikkarit esittely. Sulla se tikkaa. Nyt se ajaa sivuun, hei. Joo. Mä eppään tohon noin sivuun kanssa. Mennään jututtaa näin. Joo. Ja nimi oli... No mä olen Jussi Larman. Ajoitte ylinopeutta. Enkä varmaan ajanut 75 oli taulu. Mikäs teidän kuukausipalkka on? No työttömyyskorvaus 1500 se on. No se on linnareissu sitten. Vasta tulee linnaa. Ei kai nyt tämmösen pikkurikin mitä linnaa tulee. Katsotaan mitä tuomari sanoo, menen tuonne poliisiin. Jussi Larvanto, 20 vuotta, kuritushuonetta. Ja jälkeen linna vuosikymmenten, olet niin kuin uusi ihminen. Meitä tutkittamaan, neuvoja kysymään, vielä yhteyttä pidetään. On täällä hauskaa. On täällä hauskaa viettää. On täällä hauskaa viettää ratsia. On ilo antaa sulle sakkoja. Tutka sut pysäyttää, meitä se virkistää. On tässä sun matkas pää.